Kello on 9.32 ja on tiistai-päivä. Kohta on torstai, toivoa täynnä. Olen siis täällä pelkääjän puolella pelkäämässä. Onko se silleen? Kyllä se ei jaksa. 40 kilometriä tunnissa. Siinä oli 40 nopeusrajoitus. Kariston välillä, ettei tipa. Olemme siis täällä kummitusjunassa. On tää aika kummitusjuna, kato mikä se on. Niin, ei näy mitään. Tää on kyllä. Eikä tää on niin kummitusjuna, että tää ei edes tarkenna. Nyt vasta alkoi tarkentaa. Tää on tällainen kuljetus. Kuljetus menossa. Loppujen lopuksi tässä olisi oikeasti aika puuttuisi vaan niin kuin läppäri ja näin. Että voisit firman asiaa sojella. Niin. Mitä se teet? Kaivan tämän, näytän ihmisille, että kävin hakemassa uusinta painoksen. Uusinta painos tällaisesta levystä. Tää on sellainen levy, mitä mä kuuntelin silloin vuonna 1987, kun mä olin tuolla suorittamassa velkaa yhteiskunnalle. Silloin maksettiin puhelinlaskuja ja kuunneltiin Remua. Muistaakseni Holle Holopaisen rockradiosta, muistankohan mä väärin? En mä varmaan muista väärin. Silloin kuunneltiin ja ovet oli aika tiuhaa tahtia kiinni. Eihän niitä nyt liikaa voi aukoa, kun saranatkin kuluu ja näin. Mutta me kuunneltiin ja terveiset laivalta, iltapalamies 66. Ei muuta pidä hauskaa siellä. Millä laivalla? Millä laivalla sä oot? Tuli tästä kuskilta kysymys. Että mikä laiva? Aika krapulaista porukkaa. Ei kai laivalla. Ei, niin, sehän pitäisi olla uuteen nousuun. Mä lähden kohta laittaa taas LP-levysoittimet soimaan. Ja ei sitä monttuahan ei voi laistaa. Eihän minä monttua ajannut. Ajoikaan. Enhän ajannut. Näin ne pallonivelet väljistyy ja iskarit kuluu. Nämä on muuten hirvees kunnossa. Cinderella-simulaattori. Ai joo. Joo, sellaista. Cinderella muuten joskus oli Kotkas tehtiin näitä reittimatkoja, niin Kotkas oli joskus se Cinderella ja sitten oli se pienempi laiva, en muista enää mikä sen nimi on. Se on joskus nähten Kotkan satamasta. Ootko sä vaimon kanssa ajelemassa? Juu, olen vaimon kanssa ajelemassa. Vaimo ajelee Mercedestä tossa ja hän vie ja minä vikisin. Paros sitten, siellä on hirvi tuolla mutkan takana. Tuossa oli muuten peuroja. Niin, kannattaa jarruttaa nyt ehdottomasti. Älä mennä, älä aja näin lujaa. Siellä on kiimasia hirviä. Ja kiimasia hirviä. Joo. Justhan ne synnyttää. Syksyllä sitten on pahat tilanteet, kun on metsästykset ja kiimat ja vaikka mitkä. Mm. 50 hei. Joo. 52 paukkia. 500 kilometriä tunnissa. Että tällainen tapaus. Mitä, joutuiko lähteä ajamaan auto? Sanois, minkä takia joudut lähteä ajamaan? Parkkipilkko alkoi ahistelemaan. Pakko lähteä karttiin. Niin, mä kävin tuossa levykauppa X:ssä pikaisesti ja
Mä laitoin auton parkkiin, jätin avaimet tohon, sanoin, että siirrä, jos tulee pahat tilanteet, niin eiköhän se tullut siihen kyttäämään sitä maksua. Ne näköjään ei kävely, ne tulee nykyään autolla tiettyihin alueen. Sitten ne varmaan kiertää sen tietyn alueen ja taas siirtyy autolla. Niin ne tekee. Ei ne ennen vaan talsinut säässäkö säässä? Talsi. Munhan on videompi siitä ulkotyöntekijät työssään. No haastattelu siitä. Voiko parkkipirkko saada sakot? Ai mistä? Jos siinä on joku toinen virkailija, miksei? Pitäisikö Pasin hakea töitä Lahden kaupungin pysäköinninvalvonnan toimistosta? Onko se totta vai legenda? Saako se mukaan jotkut probiikat niistä? En mä oikein tiedä, mutta voisi olettaa, että ehkä saisi. Mieltä pysyy tämmönen into. Niin. Nykyään ne kuvaakin sen tapahtuman ja tälleen. Täällä on usva. Täällä on aikamoinen sauhu. Tai sauhu. Vesihöyry. Tokko maani. Semmosta se kuulkaas nyt vaan on. Lähetään Kouvostoliittoon. Nastolan raittia. Ja monta täältä. Et sä kato oikeesti. Siinäkin on suoraan monttu. Katsotaas, mä sanon sulle nää montut heitä, mitä laista sopii. Ei oo monttu. Ei oo monttu. Monttu on tossa, väistin. Hei, sit muistellaan se, että missä ne liikennevalot on. Muistan, ne on menossakin suoraan. Ajankuluksi, jos on mitään tekemistä. Menenkin sitä kautta. Ai mitä kautta? Kattelee, että miten nämä tiet edistyy. Mennään kattelemaan, miten tiet edistyy. Äänimerkin kuultua, räjäytys. Maksimissaan 35 minuutin seisahdus. Tosi lähtenne. On siinä 30 rajoitus. Kyllä ne jotain siellä vielä tekee. On niin vähän sen liikennettä, ettei siinä nyt varmaan kauhean kauaa tarvitse mentailla. Katsotaan nyt Nastolan tienparannusprojektia vielä vähän aikaa. Sillan, kun se on sillan korjaus. Infraliikenne Oy. Niin viime kesänhän nyt on yhtä siltaa tossa. Kyllä näitäkin varmaan täytyy. Tetsla. Vai mikä toi oli? Ei se muuten ole Tetsla. Nyt odotetaan liikennevalolta oikeaa signaalia. Nyt tuli. Nyt saa mennä. km/h. Sateella liukas. Varoittaa voi olla liukas, ettei klierit tuonne ojaa. Sitten me mennään, tämähän on ihan väärää suomen kieltä tällainen mennään. Me menemme pitää sanoa, eihän noin saa puhua. Ne on nämä ulkomaalaiset, mitkä puhuu tolleen. Eihän me sentään tolleen puhuta. Haukutut. Väsyneen ajaminen on kielletty. Kahvia.
On tää paska auto, kun tässä ei ole sellaista hanaa, mistä saisi suoraan sitä Zofea. Onko se toinen jo? Eilen oli muuten auringon pimennys Amerikassa. Mikä tää on? Mikä tän homman nimi on? Siinä on sillankorjaus, 300 kilometriä tunnissa. Katsotaan vielä tää ihmiset, niin sitten te tiedätte, että missä tää maailma makaa. Ai ai ai. Ei tarvinnut pysähtyä ollenkaan, onpa huono homma. Se on kiva katsella maisemia. Mitä sä teet? Tässä oli juttu. Juttu? Niin. Aha. Siis miksi sä menet täältä, kun jakajan merkki on tossa? No siksi, kun mä en halua tossa kynnysreukka. Ihan samahan se, tossakin on jakajan merkki. Niin on niin. Liikenneympyrässäkin kannattaa ajaa suoraan sen ympyrän läpi, ettei tuu turhi kierroksia. Niin ja se jossain vastaan. Mä lueskelin eräs kuljettaja, mikä autorekisterinumero on 313, niin se antoi tällaisen opetuksen. Mä oon oppinut sen jo 70-luvulla ton asian. Että kannattaa mennä aina suorittatietä. Oot sen muuten nähnyt sitä, kun joku oli tehnyt sen lakuankanaukin? Eh. Se oli tehnyt ihan samalla. Oliko se oikein siellä avoauto? Oli. Ei se rekisterissä ollut. En mie. Kyllä se sen ajallit. Tää oli joku ulkomaalainen. Se oli ihan kuulaa joku oli tehnyt. Miksi olit hotellissa? No mä jouduin ulkoruokintaan vähäksi aikaa. Mä olin hotellissa suunnittain. Mutta hei, nyt ollaan nähty nämä suuret Nastolan liikennesuunnitelmat ja nämä tässä edistyy. Ei muuta kuin hei. Ei muuta kuin mukavaa päivänjatkoa itse kullekin. Ja pitäkää sitä lippua korkealla. Hei hei. Hyvää huomenta. Tänään näette tuonne eteen. Mä katsoin, että meneekö siinä jänis, mutta se olikin lehti. Tänään näette kautta maisemia täältä Perähikijältä. Perähikiä. Nythän täällä alkaa taas olla liian kuuma. 9 astetta lämmintä ja näin. Onko sulla kevättä rinnassa? Ei. Mulla on kevätpölyä silmässä, niin aloittaa tosi kipeä silmä. Kevätpölyä silmässä. Onpas se ikävää. Tämmönen asia. Ei enää. Teko. Missä se muuten on? Et se muista. Ambulanssissa. Neiks. Mitä tää lukee? Hello nuori pari. Ei. Hello hukka. Ai ai. Ainakin kuulostetaan aina ihan nuorelta parilta. Muuten silloin joskus vuosi sitten, kun alettiin seurustelemaan, niin ne sanoi silloin ihmiset, että kuulostatte ihan vanhalle avioparille. Joo. Ei leskenlehtiä vielä näin. Eikä näy niitä valkoisia kukkasia, mitä ne oli? Lumpeenlehtiä. Olisikohan tossa olla? Valkovuokot viihtyy kohta taas. Ei oo teidän ratissa. Ei minun päästä tämän kuolema
erittäin vaarallinen. Ootko? Kuka niin on sanonut? Sinä. Ja ihan tota hirveän vaarallinen muuna tienkäyttäjille. Vaarallinen tienkäyttäjille. Muistatko, kun me tultiin sieltä, nyt sä muistat heti, kun me sanottiin vaan vielä, kun tultiin sieltä Rovaniemeltä. Niin. Kun se pappaa ja niin kuin... Siinä yhdessä rampissa. Niin. Siinä on video. Takaa näyttää kuulkaas hyvältä tää tie, vai koska sit lunta rupes satamaan? Ensi viikon luvattiin taas, kun vähän lumi sadetta. Mä olin kesätöissä silloin joskus 80 jotain, olisiko se ollut 2, 3 tai 4 tai 1, kun satoi lunta taivaalta. Aina silloin juhannuksena. Minusta oliko juhannus? Kesäkuuta se oli, kyllä se saattoi olla juhannus. Ja piti kuulemma nurmikoita leikkelee, silloin oli 3 senttiä lunta. Jäi leikkelyt leikkelemättä. Ajattelin, mä olin töissä. Kyllä hiertää tämmöinen silmä. Voiko toi tehdä toi katupönttö? Voi. Inhottava tuntuu sitä, koska kukaan jotain hiekkaa silmässä. Ai ai. Hiekkaa silmässä. Niin ei hiekkaa siellä, vaan nyt on ihan oikeasti hiekkaa silmässä. Tai ei siis niinku oikeasti tuntuu, että olisi hiekkaa silmässä. Itse asiassa se kyllä on hiekkaa, vaikka se on sellaista hienoa hiekkaa. Miksi on vaan tässä toisessa? Kato. Mitä? Rekka joutui jarruttaa. Toi tuli tuohon. Tolleen. Vai suvi kumit autoon? Onko toi taksi vai mikä tää? Ihmeellinen taksi. Kymenlaakson venäläinen taksi. Kouvola! Täällä auto 12345. Saisinko Helsinkiin eduskuntatalolle? Hetkinen, kytketään. Piip! Eduskunta Riksdagen. Kyllä se vaan se ARP oli hyvä laite joskus aikana. Se toimii joka paikassa. Mulla oli Datsun serryssä, niin mulla oli tossa oli arppi ja tässä oli tota C-kasettisoitin ja radio. Missä mulla oli Ellaa puhelin? Mä en muista enää mihin mä olisin tullut. Kato tuolla päin on tommonen pikkuinen kärrystä. Se on se Orgaan kai. Siinä on kai joku samalla korjaamo. Tai autotalli. Kato nyt tämän silmään. En minun pitää katsoa eteenpäin. Ja tää on se sama silmä, mihin me tökkäsin silloin. Joulukuusi. Eikä kun se olisi kynnä. Kun se oli silloin muistut siihen parhaan. Sun joulukuusikin hyökkäs kimppuun. Niin.
Ei, mutta se ei mennyt niin pahasti kuin siitä kynnästä. Piti mennä lääkäriin. Tuossa olisi hyvä semmoinen. Siellä on muuten joku heittänyt pesukoneen pieneen nojaan. Siinä on semmoinen hyvä retkeilyalue tuossa. Siihen vaan vaunu pakki. Työnnätkö vähän syvemmälle, ettei se tipu siihen? Niin, minäkin sanon sinulle, mutta ei tiedä. Ai mitä? Ei mitään. Miten sä sanot? Ei mitään. No, koko juttu oli niin erilainen. Mitä mä sanoin? Et sanonut mitään. Oli ihan hölmö. Ihan siis todella idiootti. Tää täytyy ladata videoidittiin tää video. No, katsoa mitä siinä oikeastaan. No, uusintana ne niin kuin olennaiset kohdat. Voi kerkeä sanoa sitten loppuun, kun se on vähän silleen, että välillä lipsahtaa, että juttuiko. Näin kun sanoo. Mitä vettä saa tuoda? En tiedä. En saa kohtia. Onkohan raana vedessä jotain? Mikä nyt on? En tiedä. Laulan laulu. Lallallaa. Tää on taas tämmönen, vai? Hei, lallallaa. En laulu. Suomen edustuskappale Euroviisuissa on kaunis kappale nimeltään Lallallaa, jonka esittää Kurkur. Tapu, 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 tapu. Ja sit se alkaa. Lallallaa! Ja sitten loppu. Siis kukaan ei jaksa kuunnella niitä Euroviisun esityksiä tuollaista. Mä oon harkinnut, että mä juontasin Euroviisun. Kiva. No, mutta et se silti saa minua niitä kattoa, vaikka kuinka juontaisi. Ette tässä kuuntelemaan. Eläydyksi sit samalla tavalla kuin joku Mertarantti. En mä. Varmaan Euroviisuus kyllä eläydyt. Mikä se Suomen biisi on, mikä sinne lähtee? Se on jotain kauheita skeinaamaa. Kauheeta skepeliä! Sisustus Eloranta menee sinne. Ei oo hirviä täällä. Niin. Muistatko, silloin oli hirvi tuolla? Hirvi! Millähän tämän auton saisi kulkea kovempaa? En tiedä, laitaisi jotain superdieseliä. Kun ei millään jaksaisi tuon vipuun vääntää. Kun joutui hiljentää tuolla vivulla. Tuolla vivulla joutui hiljentää. Ja nyt kiihdyttäminen maksaa, niin ei jaksaisi kyllä millään. Kiihdytellä. Joo.
Niin. Mitä? Kyllä. Laulan laulu. Mä en nyt jaksa, lopetan nyt. Laulan nyt. Lallallaa. Ei tarvitse pidempää laulaa. Laula. Lauletaan yhdessä. Eihän me, että se voi, että se tie, voi tietää, että kun koko valista hitti sitten tulee, niin eihän sitä nyt sanota ennen kuin on saatu levytyssopimukset ja kaikki. Näin. Aa. Niin. Mut jos me tehdäänkin oma kustannin, lallallaan. Joku voi varastaa sen. Hyvät naiset ja herrat, tänä iltana lallallaa. Ei, sehän olisi hyvä bändi. Oletko sä ostanut uusimman lallallaan levy? Se oli hyvä biisi se kolmas lalla. Hei, nyt on semmoinen juttu, että mehän ollaan liian aikaisin liikenteessä. Pakko saada särkylää, että minun koskee niin paljon. Niin kun nyt oikein tiedä, että miten se särkylääke auttaa tähän silmäkipuun, kun voidaan se testata. Niin. Hoho. Pitäisköhän mun siirtää sieltä tota loput kiinni. Mulla on nimittäin vaunun yhteys ja läppärin yhteys, niin ne on tuolla tota väärässä virmassa. Mikä tää on LT latviaks tää on? Se menee noin hiljaa nää kumppuun. Näet sen, miten se menee. Ei uskalla mennä sivulle, kun se ajaa päältä. Ai Liettua, LT. Aattele, siellä menee 1000 litraa kuution kirkasta. Olisi kiva päästä joskus käymään kyllä noissa Viro, Liettua, Latvia, sieltä vaikka sitten Saksaa, Puolaa ja kierrelle vähän muolimaa. Ihan omalla autolla olisi kiva näin. Siellä vaan pitäisi kaasuvarottimet olla, kun eikö ne tuu jollain sumuttimella sumuta ja nukuta ja putsaa kai ne. Aito soffa. Kun tänne ei rakennettu mitään, tai mistä se tietää, mitä tänne on rakenneltu. Tällainenhän olisi niin kuin hyvä tollainen väestönsuoja, tällaiset kalliot. Just. Mikä toi LT-lappu on Liipolla? Pääseekö tosta niin kuin jotenkin pois? Meneekö tosta jotkut rappuset ylös? Kato, jos tulee paniikki tunne, niin ootko koskaan nähnyt siellä? Ei. Sortuu tuolla ja täällä. Niin. Kato, jotain tuuletuskanavaa pitkin pihalle täältä. Myös tää tuntuu niinku hirveän pitkänä tää matka tänne Rismaan tätä kohtaa. Oot sä kattonut ikinä, että minkä ajassa voitat, mitä kilometriä tässä häviät? Indeed.
Joo, kyllä se varmaan... Onko siellä muka tieveroja? Ne on ärsyttäviä. Tuollahan on ulkomaankohta. Ne on täälläkin oikeesti. Niin, sitä muuten ei ole kukaan vielä ehdottanut, hei. Petteri Orpo ei ole ehdottanut tieverot käyttöä, tietullit käyttöä. Tämä muuten tukahdutetaan tämä. Jos ajatellaan, että taas niin kun nostetaan vähän noita maksuja, niin entistä vähemmän ostovoimaa ja sitä kautta entistä vähemmän verotuloja. Tämä on menetetty maa, ei täällä kannata enää paljon ajatella asioita. Ei täällä paljon kannata ajatella. On niin helppo istua siellä eduskunnassa ja sanoa, että otetaan vaan tosta rahaa, niin homma kulkee. Se aina vähän aikaa auttaa, mutta samalla se tukehduttaa niin kuin jatkomaisemia ajateltuna. Niin kuin tämä vihreä siirtymä tekee ihan saman jutun. Näet sen hauskasta, jos rikas oli noin läpättimät takana aamasta. Siis mitkä läpättimät? Läpättimät. Siis roiskeläpät. Niin. Niin siinä on myös hyvä esimerkki tyhmästä lainsäädännöstä, että roiskeläpät ei ole pakollisia. Ne olisi ihan hyvä, kun ne olisi pakolliset. Roiskeläppä. Se oli joskus pakollinen. Muistan kyllä itsekin, olin katsastuksessa käynyt. Tarkastettiin aina roiskeläppää, että onko ne kunnossa. Ja niin, niitä sitten tarkasteltiin. Harrastaa sitten joku autourheilu. Miks tää? Mopot on kato herännyt taas. Missä ne menee? Mistä mietin, mistä ne menee? Ääni kuuluu. Äänesi kuulen, mutta auttaa en voi. Se aina tuut tänne näin, että missä on mahdollisimman paljon punaista väriä. No voit sä kertoa sitten minne mennään? Sun pitäisi sitten ajaa, niin menis oikein. Pitäis ajaa, niin. Menis oikein nää asiat. Mutta minä törmäilen täällä autoihin ja mummoihin. Niinhän sä törmäät. Kaikkea, niin. Rikon sun arvokkaan auton. Esimerkiksi tossa. Taksi menee. Se on ilma paikka. Eihän nokko sinisen on invapaikka. Kiitos rakkaani, kun kestit kyydissä näinkin pitkään. Pelotti. Ihanaa oli kuljettaa sinua, prinsessaa, täällä paikasta A paikkaan B. Lähetkö mukaan? Lähen. Mennään sitten. Mennään. Mä oon nyt Kuusaalla. Tuolla olisi katsastuspalveluita. Tuolla saa napaa ruokaa tunnettua. Hakee sieltä vaan ja vetäsee navan täyteen. Ja sitten täällä on tällainen kuljetus menossa. Aatelkaa, kuljetus on menossa. Kyllä tää on hieno paikka. Mä vaan meinaan kunnolla nähdä. Kesä tulee, Litlissä on iloiset, onnelliset asiakkaat ja kaikilla on hauska olla. Hei.